Monien mielestä Suomen nuoret käyttää liikaa alkoholia ja ne ei tiedä niiden haittavaikutuksia. Eli käytätkö sä alkoholia? En. Et yhtään? En yhtään. Onko sulla opetettu näistä haittavaikutuksista? No jotain koulussa. Niin kuin ihan pelkästään haittavaikutuksista vai puhuttu vaan yleisesti alkoholista? No yleisesti ja haittavaikutuksista sitten jostain, mitä hyötyä sit voi olla. Okei, eli onko sit hyvin tietoinen näistä haittavaikutuksista vai kerrotaanko ne vaan nopeasti ja yleisesti? No en mä tässä semi-tietoinen kai. Voitko kertoa niitä haittavaikutuksia sun omalla keholle, mitä alkoholista tulee? No siinä lihoo ihan hirveästi. Ja menee aivosoluja tuhoutuu ja tälleen. Tiedätkö mitä haittaista yhteiskunnalle, jos nuoret juo paljon? Sit ne oppii sen tavan ja sit niistä tulee sellaisia lusmuja ja sit niistä tulee työttömiä ja sit yhteiskunta romahtaa, koska kaikki on työttömiä. Selvä, kiitos, toi tässä. Okei, kiitos. Eli monien mielestä nuoret käyttää liikaa alkoholia ja ne ei tiedä sen haittavaikutuksia. Käytätkö sä alkoholia? Kyllä. Kuinka usein sä käytät? Viikonloppuisin. Onko se tietoinen näistä alkoholin haittavaikutuksista suomalla keholle? Itse asiassa olen. Voitko kertoa jotain yleisempiä haittavaikutuksia? No, voisin ihan aluksi aloittaa siitä, että mitä kaikkea tyhmää tulee tehtyä yleensä humalassa. Että se, että sä menetät oman kontrollin, niin se vaikuttaa. Sen lisäksi alkoholi myös se lamauttaa aivosoluja. Ja juuri tuollaisia haittavaikutuksia. Alkoholi lamauttaa aivosoluja, se heikentää aivotoimintaa, ihminen ei pysty ajattelemaan tarpeeksi kirkkaasti. Sen lisäksi niin pitkäaikaisia haittavaikutuksia on olemassa, maksakiroosia on, ja sen lisäksi sillä on todettu yhteyttä sydän- ja verisuonisairauksiin. Alkoholissa on myös paljon kaloreita, se lihottaa helposti. Selvä. Onko sä oppinut nämä haittavaikutukset koulussa vai kokemuksen kautta? En kummassakaan oikeastaan, koska kummassakaan kokemuksen kautta. Mä ihan rehellisesti en käytä niin paljon alkoholia, että mä voisin missään vaiheessa tulla kokemaan sitä lihavuutta ja sydän- ja verisuonisairauksia, vaan se niin kuin ihan oma aktiivisuuden kautta sillä, että pystyy itse yleissivistymään itsensä, on kova vaikutus. Selvä. Kiitos. Eli monien mielestä suomalaiset nuoret käyttää liikaa alkoholia eikä tiedä sen haittavaikutuksia. Käytätkö sä itse alkoholia? Käytän, kyllä. Kuinka usein sä käytät suunnilleen? Kerran viikossa tai kerran 2 viikossa suunnilleen. Onko sä omasta mielestäsi tietoinen näistä haittavaikutuksista? No ei niitä kyllä ihan hirveän paljon haittavaikutuksia kyllä kerrota. En mä kyllä kauhean tietoinen niistä ole. Haluaisitko sä, että niitä esim. Enemmän mediassa opetettaisiin telkkarin kautta ihmisille? No ilman muuta, että varsinkin kun nämä vähän nuoremmat silleen, niin käyttää aika holtittomasti alkoholia, niin kyllä mun mielestä pitäisi kyllä heillä ainakin saada asiat selväksi, mitä haittavaikutuksia niillä on. Eli esim. Pitäisikö kouluissa opettaa enemmän nuorilla alkoholin haittavaikutuksista nimenomaan? No joo, vaikka esimerkiksi terveystiedon tunnilla, niin ehdottomasti joo. Selvä, kiitos. Monien mielestä suomalaiset nuoret juo liikaa alkoholia eikä tunne niiden haittavaikutuksia. Käytätkö sä alkoholia? En käytä, kun mä en ole vielä täyttänyt 18. Käyttääkö sun ystävät alkoholia? Täytyy kyllä sanoa, että olen huomannut, että koko aika vaan enemmän ja enemmän ystävistä sortuu tällaiseen kuin alkoholin käyttöön. Itse on sitä mieltä, että ei kannata. Onko se sitten kaveriporukassa painostettu käyttämään alkoholia? Kyllähän sitä on joissain bileissä painostettu juomaan alkoholia, mutta mukavasti kieltäydy ja kaverit ihan hyvin siihen suhtautus. Onko sulla joku tämmöinen syy siihen kieltäytymiseen? Onko se absolutisti? En mä ole absolutisti, mutta mä oon sitä mieltä, että alkoholi ei ole pakko ja ei sitä kannatakaan, jos ei ole. Nyt varsinkaan kun näin vielä nuorena aivot kasvaa ja muutkin keho-osat kasvaa, niin hyvä vaan, jos pitää niistä hyvää huolta. Eli sä oot hyvin tietoinen näistä haittavaikutuksista, mitä alkoholi tuottaa? Joo, meillä on koulussa siitä aika paljon ollut. Selvä. Voiko sanoa muutama haittavaikutuksen? No, aivosoluja kuolee ja sitten tulee hirveä darra aamu. Kiitos.